No niin, tervetuloa podcastiin, eli liikunta ja mielenterveys ja kehon ja mielen yhteys. Tämä on podcast-teema. Ja tervetuloa kuuntelemaan minun hyvinvointipodcastani. Tänään haluan puhua aiheesta, joka on tärkeä meille kaikille, liikunnan ja mielenterveyden yhteys. Usein ajattelemme liikuntaa vain fyysinen kunnon näkökulmasta, miten monta askelta otan, kuinka monta kaloreita kulutaan tai miten lihakseni kehytävät. Mutta todellisuudessa liikunta on paljon enemmän. Se on myös mielenhuolto. Kun liikumme, kehomme vapauttaa mielen hyvän hormonia, kuten endorfiineja ja dopamiinia. Ne auttavat meitä rentautumaan, vähentävät ahdistusta ja parantavat mielialaa. Jo lyhtykyn kävely ulkona voi selkeyttää ajatuksia ja tuota rauha kiireiseen päivän keskelle. Liikunnan vaikutus mielenterveyteen ei kuitenkaan ole vain kemiallinen. Se on myös kokemuksellinen. Eli liikuminen voi tuottaa onnistumiseen tunteita, lisätä itseluottamusta ja auttaa meitä tuntemaan yhteyttä omaan kehomme. Monen liikunta on myös sosiaalinen hetki. Eli tapa olla osa yhteisöä, vaikka se olisi vain pieni ryhmälenkki tai treeni ystävän kanssa. Tärkeää myös muistaa, että liikunnan ei tarvitse olla täydellistä tai suorituskeskeistä. Joskus lempeä venytely, rauhallinen metsäkävely tai kehonhuoltohetki voi tehdä enemmän hyvää kuin raskas treeni. Hyvinvointi syntyy siitä, että opimme kuuntelemaan itseämme, mikä tuntuu entään hyvältä, mikä tukee palautumisesta ja rauhoitumista. Olen itse huomannut, että kun yhdistään liikunnan ja läsnäolon, esimerkiksi hengityksen soiramisen, rauhallisen rytmin ja kehon tietoisuuden, vaikutus mielialaan on paljon syvempi. Liikunta ei ole enää vain fyysistä tekemistä, vaan osa kokonaisvaltaista hyvinvointia. Mulla on tällä hetkellä itse myös elämää oman hieronta- ja hyvinvointiyritys tässä laadassa. Pieni mainos. Siivos. Eli haluan rohkaista jokaista kuulijaa pohtimaan, miten voisin tänne liikua tavalla, joka tekee hyvää sekä keholle että mielelle. Ei tarvitse toivotella huipuissuoritusta, riitä, että pysähtyä hetkessä ja liikuu omalla tavallaan. Kiitos, että kuuntelit ja muista, hyvinvointi ei ole päämäärä, vaan matkaa, joka alkaa pienestä askeleesta ja jokainen askeleen lasketaan. Kiitos. Moi.